Ja nyt alkaa sitten kova peli myöskin tuolla varikolla ja tarkkailun rooli. Pysyykö tuossa ja 15 hallussa? Kyllä menee. Ja sitten Keppi hetki menee, että Solen on kolme viimeistä. Olen oikeassa, mutta ne olivat väärässä päässä. Ja tuossa tilanteessa varmasti mielissään se, joka tällä hetkellä sijalla 15. Oikeastaan tuossa heti voi ihan toiseen suuntaan ja Lucia ensimmäisenä anteeksi tässä tapauksessa siis suotako. Kun Laakso, joka on kokonaistilanteessa siellä 10, on jo varmasti. Janihan oli siellä 9 ensimmäisen kerroksen jälkeen ja on siellä 9. Pikkuhiljaa helpottaa tuon emoksia, se on se mikä meitä kiinnostaa.